Ja näin, tervetuloa seuraamaan Kingdom Hearts pelaamista ja seuraamatella morjensta. Ja viimeksi tosiaan Hessu tuonne jonnekin eksy, mutta nyt se on meidän messissä taas. Mitäs me ruvetaan tässä eksyssä vuorostaan tekemään? Meidän pitäisi varmaan vieläkin jonkinlaisia aarteita ehtiä. Mä en oo ihan varma, mistä me niitä kaikkia löydettäis. Mutta no, lähdetään ainakin kokeille. Jos ei löyä, niin sitten ei löyä ja pitää vaan jatkaa varmaankin päätarinaa eteenpäin, eikä sinä muu auto. Katsotaan nyt. Jossain vaiheessa kuitenkin tekisi mieli Lucy Chartia ja muutama homma tai kaiken varalta takaa taskuun, että... God damn it. Ei vaan sitten oo... liian vähisenne. Kun aika on oikea ja meidän pitää ruveta syntetisoimaan. Oi, sä tuut sieltä kuitenkin sitten, no niin. Antaa tulla, kyllä tänne sä tulla. Fuck you all. Tuonne mun piti laittaa tarkitti. Oopu, tossa kuitenkin. Mitä mä selitin? What was I say? Niin joo, niistä... mikä tää on? Come on. Voi että, pitää käydä lunttaamassa, kun en muista. Stock. Lucid Gem. Eiku Shard. Niitä on 6. Se ei riitä. Vähän sen tarvitsee enämpi, että mä voin sitten syntetisoida loppuun asti kaikki, mitä mä haluan. Haluan tässä pelissä tuota niin saada. Ja tuota, no, mitä ne kahtoo sitten, koska niitähän saa niiltä tavallisilta ensimmäisen taso Heartlessilta, jotka menee maata myöten kuin varjot. Joten joo, jossain vaiheessa niitä on erittäin vaikea saada spawnaamaan, kun menee liian paljon eteenpäin päätarinassa ja me ollaan erittäin lähellä sitä kohtaa. Niin vähän kahtoo, että miten tekee, milloin tekee, mitä tekee. No. Eiköhän se siitä. Yksi asia kerrallaan, niin kylläpä se siitä. Ja muistaakseni täältä saatettiin päästä hakemaan ainakin yksi arkku. En oo ihan varma, puhunko puuta heinä. Onko meidän selän takana arkku? Hyvä, että käänsin kameraa oikein. Ei oo mitään. Okei, sitä minäkin. Tänne näin. Waterway! Mutta minne tää vie? Täällä Waterwaylla. Mä en nimittäin muista. Se tuo meidät tänne. Aivan se tuo meidät tänne. Tuossa on se yksi arkku, jota mä en tiedä miten sen saa. Mulla ei ole mitään pienintä käsitystä harmainta hajua, miten mä tuon arkun saan tuolta. Mä en todellakaan tiedä. Että jos joku tietää, miten tuon arkun tuota saa, niin kertokaa nyt hyvät ihmiset ihmeensä, kun ei minulla ole harmainta hajua pienintä käsitystä. Ei mitään idea. Se on tuolla aina mua kiusannut ja mä en tiedä, että miten ihmeessä sen tuolta saa. Jotain kautta tuonne pitäisi päästä ja varmaan pomppia tai jotakin, mutta en minä tiedä. Ees tiedä, että mistä nuo kalterit tuonne menee. Ei, mä en vaan tiedä. Ei niinku, ei. On niin älyttömän tyhmä, ettei vaan tajuu, eikä sinä mitään muuta. Mutta joo, mielellään voi avittaa, koska en mä oo löytänyt kyllä netinkään välityksellä ohjeita silloin, kun mä oon aikaisemmin tätä pelannut. Ei mitään käsitystä. Onko se tuossa trollilla laitettu? Onko tuo mahdollista saaja? I have no idea. Joten tuo nyt oli aika turha tuolla tuo kierros. Joo, en tiedä. Sanotaan vielä kerran, jos se jäi epäselväksi, että en tiedä. Essu! Älä viitsi. Mä yritän päästä tänne kameralla kahtoon. Muuta vissiin täällä levelisää ei ollut, joten... Äkkiä vaan ylös. Tulihan sieltä, hyvä. Ennen kuin kerkeää viholliset spawnata ja sitten ollaankin taas sen... Nenät vastakkain. Minne sitten? Missä oli aarteita piilossa? Tuolta mä oon nuo 20 hakkeen, joo. Tota niin... Eikä se ole mitään muuta kuin taas yksi semmonen kierros tuolta ihan alusta ja koittaa ehtiä se oikea paikka. Kas sinä muut? Hop! Hyi, teitä en yleensä tehdä. Ei saa. Lift stoppiin kirjaston kautta. Voisin vaikka väittää, että sieltä kaikkein nopein lyhyin reitti. Jos sieltä kautta päästään yhtä arkkua hakkeen, ei mitään muistikuvaa. Ja sehän tässä on vähän jänskättää, että kuitenkin pitäisi ne arkut kaikki täältä mielellään saaja, ettei vaan unohu mitään dalmaatialaisia johonkin arkkuun tukehtumaan.
So nasty. Mutta no... Eiköhän me tästä selvitä. Mutta tuosta HPM täyteen noin. Ja... Kokeillaan sinne tämän kautta. Lift stop. Minne tämä vie? Koska se yksi hissi, joka on mahdollista lähettää joko ylös tai alas, niin se ei ole muun muassa käynyt alhaalla meillä. Onko se tämä? Täällähän ei ole muuta. Joo, ei ole. Mihin tää vie? Tää vie meidät nytte... Minne? Onko tähän justiin se, mistä mä puhuin, että tää lähtee joko ylös tai alas? Eiku tää on pelkästään se, joka menee ylös tällä hetkellä. Ja... Onko mä täältä sitten hakenut jo aarteen? Elikkä onko täällä enää yhtään mitään? Goddammit. Se onko yrittää ulkomuistista nää kaikki hoitaa, niin... Tätä mä meinasin, että tuosta niinku... Sais kääntyy... tuollakin on yksi, okei. Okay. Sais kääntyy niinku... Tonne oikealle. Mutta millä tavalla se saatiin kääntyä sinne oikealle? Voi. Oi, miten se menee? Niin, mehän ollaan täältä käyty jo. Eihän täällä ole enää yhtään mitään. Joo, ei täällä ole mitään, mutta tuo ja... Tuota me ei päästä ihan vielä hakkeenkaan. Ei ainakaan tätä kautta. No goddammit. Ehkä tämä reissu oli ainakin ihan turha. No sepä ihan. Aivan ehänsä. Ja me tullaan jo vieläkään kahvia, kun minä en muistunut käydä keittää sitä ja se on jo... Voi, kohta päiväkahvin aika, no, joo. Jos tämä ja sitten, kahtoon, että miten tuota niitä saa tekkiä. Mutta miten mä saan tuon kääntyä? Mistä mä sain sen kääntyä? Voi. Eli tänne joudutaan jossain vaiheessa kyllä palaamaan, kun tietäis, että... Milloin? Mitä kautta? Miten tuo yksi saadaan? Joka siinä äskeisessä ruudussa näkyy se arkku. Oliko täällä mitään reittiä minnekään? Ei, täällä oli vaan kerran se. Oletettavasti ei oo mitään, joo ei. Elikkä siellä ei oo tällä hetkellä mitään. No sepä oli mielenkiintoinen reissu. Goddammit. Häm. Entrance hall ja tässä kerroksessa ei ollut... Tää on oviaukkoja, että pitää mennä sinne alas, eiks oke? Onko tuolla oviaukko? Ei oo, sitähän minäkin. No ei! Mitäs teille? Mitä ei jätty, mikä puki? Voi että, mitä tuossa aina tulee ikään? Ihan se on, ei saa että, sinne vaan, lift stop. Ja nyt ruvetaan taas muistelle. Varmasti on taistelu tulossa. Mut jos me rauhassa kävellään, ei se varmaan mitään auta. Mihin tää meidät vie nyt? Tää vie meidät tänne alas, jossa tulee ambushi, eikä tulekki. Hoi, no tuli, mutta kerettiinpä pois! Bye bye! Motherfuckers. Never take me alive! Really? No ei onneksi. No nyt! Pakko. Saatiin ainakin vähän damagea. Sinut saa ajaa pois päivintä ja mitä näitä pitää? High potion. Nice. Sitten mitä tää teki? Mitä tää teki? To upper level. Okei. Okay. Tästä nyt sekin tarkistetaan, koska eipä tässä muutakaan nyt yhtäkkiä. Kaikki käy vaan tarkistetaan, kaikki kerätään. Jee! Yeah. Ainakin siihen pyritään. Joo. Kamera jos kääntys, onko tullut mitään? Ei oo. Okei, äkkiä pois. Yksi kerralla. Tää on kyllä niin sokkelo, että voi herranjestas. Sitten täällä ei oo... Autappa lokkoni pois ja käytetään kameraa. Heti on Hessun naama eesä! Tuo on joka kerta, kun mä yritän kahtua. Ja aina Hessun naamataulu tulette. Wow, mä en oo tuota aikaisemmin hoksannutkaan, että tuolla menee noi... ikkunakoristeet. Oikee siisti. God damn. Oikee siisti. Mutta... Ihastellaan... arkkitehtuurisia ihmeitä sitten joskus toista. Etsäkö? Minne me päädytään? Me ollaan täällä. Niinpä niin. Hei. God damn it.
Sinä et muuten siitä tuu läpi. Mä en mielellään tipu tuonne alas. Okei. Tuleeko vielä porukkaa? No, tulleeko? Miksi ei tulis? Ei! Äkkiä uutta vaan, sinne vaan. Onnistaa se. Second chance! Oho! Oi helekkari, nyt tuli ja hyvä taito opittua. Pikkasen hyvä ability. God damn! Käymme kahtu. Second chance, keep one HP after taking critical hit. Joo, ihan hyvä. MP hastakin olisi kyllä ihan hyvä. Allowing more spellcasting, tietenkin. Boost MP recovery rate in battle. In battle. Tota niin, laitetaanpa huviksen käyttöön vähäksi aikaa ja katsotaan miten se toimii, että oliko se tyyliin joka lyönnistä viholliseen tai jotain. Tuo no response, oh, niin, okei. Ja tää vie meidät sinne ylös, mihin meidän pitääkin mennä. Joo, sinne vaan. Sinne vaan. Ja täällä on ainakin yksi arkku, mutta miten mä sen saan? Eikö oliko se vielä tää kerros? Hetkinen. Ei se vielä tämä kerros ollut, goddammit. Joo, ei täällä mitään piilotettu sinne seuraavaan vaan. Jälleen tulee tää hissimatka. Tämähän me on jo nähtykin. Herpaderp. No, mutta kärsitään nyt. Eipä tässä nyt kauankaan mennä. Mitä minä sanoin? Se on aina nenäneensä. Aina ja ikuisesti ja iankaikkisesti. Aamen. Nimittäin tuo Hessun naamataulu. Tuoda niin. Ei jaksa. Mitä tiputit? Spirit Gem, sänkelepa. Oi. Oi, come on. Akkassas. Ei. Tuliko sinne joku vielä lisää? No sinä. Ohoi, se putuu. Laitapa jatkaa. Missä ne arkut tuli? Ne arkut. Tää on mukava, kun tää pyörii tää koko... Voi elämän karut, Hessun naamat! Pyörii tämä koko härpäke koko ajan tässä, that's what she said. Joo. Ei varmaan pitää ruveta kohta pitämään jonkinlaista inventaariohetkeä, jos ei meinaa ruveta niitä arkkujen paikkoja muistaa, niin internet ihmisessä maailman kautta. Siinä vaiheessa, kun huomaa, että ei vaan muista, niin haluaa kuitenkin edetä. Eikä lähteä pois täältä 99-levellisenä, jos ei niitä löyä. Ja taistella aina tiensä, joten no, pitää kahtoa. Kyllä mä nyt loppuun asti yritetään kuitenkin ite ne arkut löytää. Hetkinen. Tuolla ei oo mitään, ei. Joo. Ja... Tännehän meidän pitää mennä tähän näin. Joo, tähän näin. Tämä vie meidät... Joo, okei. Okei, elikkä täällä ei ollut mitään. Nyt tullaan varmaankin siihen kerrokseen, missä mä meinasin, että näkyy se yksi arkku. Kait? Eikö? Eiku. Mitäs ihmettä? Täälläkään ei ollut mitään. No, onpas ne nyt hukassa. Joo, niinku varmasti mainihinkin joku ne jakso taaksepäin, että en todellakaan meinaa muista, että missä täällä ne arkut on. Niin no, tässä nyt tulee erittäin elävä todiste siitä. Ai vai. Onko mun pakko teitä vasta jäädä tästä? Mä vähän epäilen, että ei. Ainakin toivon, että ei. Entä teitä vastaan? Ei. Paitsi että mennään, rollataan tästä näin. Come on, tutsura, tule. Äkkiä tänne näin. Pakko parantaa ihteeseen ja laittaa aero, koska nyt on pakko taistella, koska muuten ei anneta rauhaa ehtiä sitä arkkua. Oo, mitä nää puhutit? Bright Shardin, jälleen kerran. Otappa sinä siitä. Oi. Ui. No, joo, hei.
Se on hyvä kili. Hienon näköinen. Mitä? Eikö ole enempää? No sitähän minäkin, että minä ja suuri suuni ja... No nyt teitä sitten alkaa puskea sieltä. No niin, joo, ihan se mitään. Tänne vaan. Ei, se epäonnistui. Voi ei. No minä kerran kolehtia. Ottako te sillä tyyppiä hengintä? Come on! Okei. Okay. Joo, äläkäpä häiritkö, kun mä käytän tuon kaverin taikatelun tästä. Noi. Tuntuu hyvältä. That's what... That's a bit obvious, don't you think? Hmm. Sinä lento Harveli. Sähän se oli! Oliks sä lento Harveli? En minä muista. Helikopterimies. Kopteriäijä. En tiedä. Niin. Olisiko siinä ollut viimeinen vihollisaalto vaikka täällä alueella? Kyllä näköjään, okei. Okay. Nyt sitten miettimättä, miten mä sen yhden arkun tuolta saisin. Oliko se justiinsa tämä piti aktivoida? Voiko sitä aktivoida? Sen voi aktivoida. Mitä se teki? Ooo, tiririri, just eikä melkein se, joka pitää aktivoida, jos haluaa tuolta tuo arku hakia. Yes. Voisin vaikka väittää, että tulee vihollisia. Olipa yllätys! Ei! Nyt otetaan pakkia, ja ei missään nimessä käytä Ragnarokkia, ja tuohon rimmas. Siitä. Siitä sulle tommonen. Käytä strike! Että kun on mahdollista käyttää se, niin käytetään se sinne. Ei ainakaan tiputa alas. Spämmistää kolmiota. Onko täällä vielä joku? Ei oo, hyvä. Nyt tavassa, mitä siellä on? Megalixir. Tuli ainakin haettua. Ja onhan tuo ihan hyvä palakinto, pakko myöntää. Mitä tämä teki? Ai niin, se on tuo! No nyt te sinne pääsee. Okei. Hyvä homma. Mutta. Käännetäs. Missä se on? What? Se on kadonnut. No sehän passaa. Täällä sitten vuorostaan tulee vihollisia, mutta nyt yhkiötön! Mennään täältä ihan sinne loppuun asti. Mihin asti nyikinä päästäänkään, sitten ruvetaan pakittaa. Ollaan varmoja, että täällä ei ole mitään unehtunut. Joo, täältä mennään suoraan tänne. Ja... Täällä tulee nyt... Tallennusalue, kyllä, joo. Tallennetaan välitallennus ja katsotaan myöskin paljon tiukureppiä, että varmasti kerettäis mielellään vaikka tässä jaksossa oikeesti hakea ne loput tarkut. Ainakin ne, mitä mä osaan hakea. Yksi siellä on väkisinkin, mitä mä en oikeesti osaa hakea. Ja missä mun kello on? Se mun kello on. Tuolla. Okei, okay. Vielä on semmonen 10 minuuttia. 10 minuuttia! Ja tota niin. Onhan tässä kyllä derppaa, voi herran jästä sentään. Tuolta pääsee sinne... Aivan, okei. Elikkä nyt vaan takapakkia tekevään. Itse asiassa sillä me tehdään, että me leikataan sinne, missä meidän pitääkin olla, kun mä äsken käänsin sen hissin, niin me mennään suoraan nyt tästä sinne. Sinne tuota niin etsimään, jos löydettäisiin uusia arkkuja, ja sitten jos löydetään, niin otetaan ne, tullaan takaisin. Jos on huono tuuri, niin no... Well, fuck. En tiedä, sitten tullaan takaisin tänne, mutta joo, leikan liima askartelu alkaa nyt, niin ei kulu turhaan materiaalia hukkaan. Elikkä tavataanpa seuraavan arkun kohdalla takaisin asiaan. Oi. Ja täällä ollaan takaisin. Nyt se oletettavasti pitäisi viedä meidät uuteen paikkaan tämä hissi. Toivotan parasta ja pelataan pahinta, koska siis... Haluan onnistua tässä derppailussa! Joo. Ja tota... Mihinkäs... Niin joo, sinne joo, joo, kyllä. Ylöspäin ja sitten... Oikealle? Eiks ookki? Pitäis olla. Niin päästään... Toivottavasti hakemaan jotakin arkkuja. No, aika varmasti. Ah, se vie tuonne! Alright. Näkyykö missään arkkuja? Se asiassa ei näy. Okei, hyvä. Elikkä mitään en ainakaan tuossa on missään.
Ja tossakin on mahdollisuus vielä mennä... Eikö onko? Eikä, tuo taitaa olla ihan eri hissi, tuo mikä tossa menee tuossa ihan vieressä. Niin se on se, joka vie alas, niin justi, niin justi. Mutta, totuuden hetki! Onko täällä mitään? Ah, se on tuonut meiltä tyt. Missä se? Siellä se jossain. Tuolla. Mitä siellä on? Mitä siellä on? Se on mobin! Ramuh belt. Hold on a moment. Ramuh belt. Really now? Katotaas. Reduces lightning damage by 40% so on raises max AP! No juu. Ihan ees, ihan ees. Mutta mikä vihollinen käyttää tunneria? Joku bossi? Minä en todellakaan muista. Mutta nyt se on ainakin haettu. Joten juu, eikä siinä mennäpäs takaisin sinne, missä me äsken oltiin. Olihan tästä ihan hyödyllinen reissu kuitenkin sitten tullut. Ja jees, ja jees. Lekkalima, askartele, lekkalima. Mitä? Oi, mitä? Heartless Hunter! Tuli droppi! Jokain mä nyt tuon verta näytän sitten. Olen matkalla takaisin sinne, missä oltiin. Mutta mennään sinne, missä oltiin. Apua! Heartless Hunter! Avok? Hunter? Derp? Hunter? Mitä? Hunter? Derp Hunter? Derp Hunter? En tiedä! Sitä kuitenkin, että joo. Oi että, toi meni nätisti! Tuo! Raha! Minä tuon menetty rahat! Parkour! So lame. So lame. It's not even funny. En jää! En tahto! Ei! Apua! Älä ole edessäs! Sakeli! Ei, ottakaa! Todi, täällä pystytään olla. Mitäs me vielä kerättäis tehdä? Otetaan nyt ainakin uudestaan vielä välillä tallennus, kun kävästiin tosiaan se yksi arkku sieltä hakkeen ja... Ja duoda nii, tallennetaan tähän näin, joo, se ihan hyvä. Ja kyllä mä veikkaan, että me ihan vähän se vielä keretään edetä päätarinaakin tässä eteenpäin. Saa nähdä miten käy. Voi mennä vähän sen taas se pidemmäksi tämä episodi, mutta no ei se on justi. Se jos menee, niin sitten menee, koska meillä on tulossa kutskeneja ja kaikkia muuta mukavaa, mistä Kingdom Hearts on rakennettu. Mistähän se on rakennettu? No kaikesta eeppisestä tietenkin niin kuin varmasti on selvinnyt. Joten, no siis se on mielipidekysymys tietysti. Ja omasta mielestä tää on erittäin eeppinen. Erittäin eeppinen pelikokonaisuus. Joten juu, kohti kutskeneja ja taisteluita. Nyt mä sen spoilasin. Ei kai täällä taistella muuten vaan Keyblade ja kaikki. Oh well. Aivan, vois sitä taistelua ajatellen ehkä jotain vaihtaa. Jos pystyy. Ei muuten pysty missään vaiheessa. Mutta meidän seuraava päämäärämme on tuossa. Dark Depths. Mennään tänne. Ja mikä meitä täällä odottaa? No sehän selviää ihan hetken päästä. Hello! Do you want a piece of me? No antaa tulla käy päälle! Behemoth! Ja sen heikko kohta on tuo sen sarvi. Erittäin vaikea taistelu, aivan muuta se. Joo. Mitäs ajattelit tehdä? Tietysti sitä MPtä pitää säästää mieluummin itselle. Okei, mekin vetän taistelta se ahterin kautta tänne näin hyökkäämään. Ainakin hetkeksi. Ja sitten... Takapakkia... Toivotaan, jos kerätään väistä. Ei, mä en tiedä... Onko tuota mahdollinen edes kerätä väistä? Läpäs Aku, anna periksi.
yhden MP voi tuhlata siihen, että parantaa muitakin mielellä. Että ei kuitenkaan nyt kavereita pullaa jäteitä. Joo, tää on tätä rinse and repeatia taas, että tää ei ole niin älyttömän vaikea bossi loppujen lopuksi. Sillä on vaan hirmuisesti HP:tä ja se kestää aika paljon. Paljon tuota tätä maakea ottaa vastaan. Yes. Ja? No näinhän se tietysti voi väistää, mutta se on vähän se minusta tuhulausta, koska... Koska tuota niin MP:tä kulluu ja ei sitä niin älyttömästi kuitenkaan oteta tätä maakea, vaikka se osuukin. Joten en taida toista kertaa vihtiä tuota tehdä. Aero itselle mielellä. No sinnekö nyt ei oo joku putosi? Sepä hyvä. Come on. Osuisiks sä siihen? Saata sämpeitä vähän enempi. Mitä nää teet? Missä nää oot? Siinä nää oot. Nää kuitenkin jää vielä yksi MP itselle. Puree käytettäväksi, jos on välttämätön pakko. Onko tota mahdollista edes väistää? Ei mitään haju. No mistäs katso sinne mennä? Täältähän sitä kiivetään niinku... Aina ennenkin! Sinne vaan! Hessu, älä kuole! Tai pökerhä! Kuole, mutta... No! Wow! Me ollaan tähän asti päästy kerta ilman minkäänlaista tuota niin... Ai, tuo osuu kuitenkin. Päästy näinkin pitkälle peliä ilman, että on missään vaiheessa pökertynyt soraa. Hän kuole tietenkään, mutta... Hän mennyt sitten tähänkään yksinkertaiseen bossiin ajota. Kyllä pökertyä ei saa, keli ei tuu mitään. Kattakaa sinne pysyvän mukaan näitä tyypit. Tämä on niin vaikea vielä edes. Mun pitää varmaan tänne mennä ja... No, meinasin kyllä, että olisin kaverit kutsunut tänne itekin, mutta no... Pesin nyt sitten Keybladea vahingossa heittämään. Jaha. Ehkä täällä alhaalla? Ei, se tulee läpi tuoltakin. No niin, joo, ei sitten mitään. No, mutta se onkin aika lailla se bossi siinä. Oi, se tipahtaa. Jaa, ja katoski, okei. Ja sitten katsellaan Kutskenet ja Omega Arts! Yksi hienoja sormuksia. Tuossa oli aika hyvät buffit, jos en väärin muista. Now let's go and seal that big keyhole. That's what we're gonna do, Goofy. That's what we're gonna do. Hell yeah! Siellä oli Leonkin puhumassa. Onko täällä muitakin tyyppejä sitten? Ketä kaikkia tänne on tullut? Well? Hei, täällä on kaikki! Ainakin melkein kaikki. What are you guys doing here? We came in Sid's ship. This is our childhood home. We want to see it again. It's in worse shape than I feared. It used to be so peaceful. Don't worry. Be happy. If we defeat the Tamsim, all should be restored. Including your island. Huh? Really? Really? But it also means goodbye. Once the worlds are restored, they'll all be separate again. Everyone will go back to where they came from. Then, I'll visit you guys with the Kumi ship! It's not that simple. Before all this, you didn't know about the other worlds, right? Because every world was isolated. Impassable walls divided them. Aha! Plot wall it! Okay. The Heartless destroyed those walls! But if the worlds return, so will the walls. Which means Kami ships will be useless. So you're saying we'll never... Oh. We may never meet again, but we'll never forget each other. No matter where we are, our hearts will bring us together again. Besides, I couldn't forget you, even if I wanted to. What's that supposed to mean? Hurry! Come and close the keyhole! Never! Good luck.
Voi että sellaista. No kyllä. Jotkut asiat on vaan pakko tehdä, vaikka ne isä ei välttämättä aina olisikaan onnellinen loppu. Mutta eiköhän tästä nyt onnellinen loppu saada kuitenkin aikaiseksi. Nimittäin viimeinen avaimenreikä laitetaan lukkoon. Anna palaa, Sora. Ja erittäin hienolla miekalla. Hello Bastion! Pelastettu. Haha! Yes! Sitten. Aha! Thank you, Sora! I think the darkness has begun to weaken! Niin se varmaan on. But I can feel a powerful darkness growing somewhere far away. Mitä? Missä muka vielä voisi olla? It's the heart of the darkness. It must be where Ansem went. Minne se sitten meni? Then we'll take the coming ship and deal with both Ansem and the Heartless. A worthy answer, Keyblade Master. We offer this power to aid your battle! Minkä te annatte? Power of fire! Firaka! Oh mama! Sora, your courage can bring back our worlds. Once the darkness is gone, all should return to its original state. Aivan, elikkä vielä on yksi paikka, missä pitää käydä taistelee voittamassa Ansem ja tuhoamassa Heartlessit. Kyr will be back on the island? No kyllä se melko varmasti sinne tulee sitten. Koska siis sanottiin, että kaikki palaa sinne, mistä he on alkuperäisesti kotoisin. Sitten kun kaikki maailmat on pelastettu. Most certainly. Vähän sen alkaa ruveta jo huomaa, että ääni alkaa kadota, niin se meinaa sitä, että pitää ruveta lopettelemaan Kingdom Hearts pelaaminen. Ja kyllä mä veikkaan, että tiukukin alkaa sitä mallia repiä, että se on aika lailla episodi taas kasassa. Joten juu, nyt pitää ruveta pitämään taukoa, juomaan vähän sen vettä ja kaikkea sitä hauskaa. Hauskaa puuhaa in real life, että saa äänen takaisin, ennen kuin jatkaa nauhoittelua, koska en nyt mielellään vielä haluaisi lopettaa, kun kertoo, että drive on päällä, niin kyllähän se silloin pitää nauhoitella. Mutta vähän se ääntä kuitenkin leppyttää. Joo, mielenkiintoista. Vähän sen, ennen kuin tosiaan lähdetään itse asiassa viimeiseen Kingdom Hearts 1 maailmaan, niin meillä olisi jonkinlaista tekemistä vielä luvassa. Teenkö mä ne salabossit? Kaikki mahdolliset syntetisoinnit, niin sanotusti tämmöset bonusasiat ennen viimeisiä taisteluita nyt vai viimeisen taistelun jälkeen, niin kertokaa ihmiset mielipiteenne tästä, koska meikäläinen ei osaa päättää. Haluanko säästää tyyliin niin kuin erikseen endgame-osion heille, jotka haluaa jonkun tietyn asian nähdä, vai sisällytäänkö kaikki tähän varsinaiseen alusta loppuun asti walkthrough tähän pelaamiseen? En tiedä todellakaan. Molemmat sopii meikäläiselle, koska loppujen lopuksi mä aion kaikki mahdollisen, mitä on suunnitellut, niin tehdä tässä. Mutta mikä on järjestys, niin no, se saattaa selvitä itse asiassa jo ensi kerralla Kingdom Hearts pelaamisessa. Katsotaan nyt, pitää osata päättää, että mitä rupeaa tekemään missäkin järjestyksessä. Mutta juu, eikä siinä. Katsellaan niitä tosiaan sitten ensi kerralla. Tältä erää rumukittaa kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.